Huomenta lapset. Huomenta. Kuka johtaa ristiseiska? Tasapeli. Mitäs meillä on valita? Oi. Näitä pommitetaan mainoksella. Ihan niin kuin oltais Englannissa. Hui! Hui! Jos ois pitänyt kävellä vähän nopeammin, sit se ois varmaan vienyt hatun. Onko siinä mielenkiintoinen kauppa? Tyypillisen englantilaisen tapaan kello on 7 kaikki on suljettu. Se on vahmaa ja se on vahtsaa ihan puhuttu.